KuPS VPS 0-1 ja haastateltava Mikko Pitkänen, toppari Mikko Pitkänen, KuPS kasvatti ja päävalmentaja Jussi Nuorelle. Otetaan Mikolle tuossa ensimmäinen kysymys, miltä tämmöinen lopputulos maistuu? No, kyllä tuossa KuPS äsken oli aika hyvä fiilis, että tarvitaan näitä pisteitä erittäin kovasti ja vähän vaikea toi välillä oli, mutta 3 pinnaa. No, mitkä asiat mahdollisesti tänään sen ensimmäisen vierasvoiton Veikkausliigassa tänä vuonna? Mitkä oli ne asiat? No, ei voi tietenkään vähätellä tuota punaista korttia ja kyllä meillä oli hyvät lähtökohdat tähän otteluun ja saatiin viime viikolla paljon itseluottamusta tähän jatkoon ja tehtiin nöyrästi mun mielestä hommia kumminkin tänään ja jaksettiin painaa ja laittaa pallomaille. Teillä boksipuolustaminen on ollut ihan ok ja tänään taisi tulla ensimmäinen nollapeli, neljäs nollapeli, kaiken kaikkiaan nollapeli vieraassa. Miten teidän mielestä tänään puolustaminen onnistui? No, ihan ok. Ehkä ne, mistä ne sai ne paikat, niin ne tuli meidän ehkä tyhmistä omista menetyksistä, tilanteen vaihdosta. Että kokonaisuus on ihan ok. Miten tuota nyt, jos ajatellaan tämä muutamia pelejä, teidän pelejä kattonut ja te olette pelannut hyvin, ette ole saanut palkintoa. Mistä se nyt on tullut? Kaksi voittoa peräkkäin. Et mitkä on mahdollistanut nämä voitot sitten? No, niin kuin ollaan niin tuota KuPS:kin puhuttu, niin ei me olla missään tapauksessa niin kuin pelattu kuin niin tuota liigan häntäjoukku. Että ollaan jaksettu uskoa sen tekemiseen ja viime viikonloppuna oli erittäin hyvä peli meiltä. Todella nälkäinen peli ja nyt jatkettiin suurin piirtein samoin. Mikä teillä on loppukauden fokus? Mihinkä tähtäätte? No, mennään peli kerralla nyt ja tietenkin sarjapaikka on kaikkein tärkein. Jokainen piste on tärkeä meille. Kiitos Mikko ja hyvää kauden jatkoa teille. Kiitos. Niin, Jussi Nuorela, onnittelut ensinnäkin voitosta ja oliko ansaittu voitto? Kiitos. No, ansaittu. Tämä oli mun mielestä semmoinen aika outo matsi, että kyllä tässä matkan varrella on kaiken näköisiä futispelejä ollut, mutta kyllä niin kuin eka kerta muuralla niin kuin 90 minuuttia saadaan pelaa ylivoimalla, että sillä on aika niin kuin jännä, että me aika hyvin pystyttiin niin kuin kontrolloimaan peliä, mutta toki mun mielestä ei niin kuin tarpeeksi hyvin, että kuitenkin siinä oli KuPSilla pari aika pirun hyvää maalipaikkaa ja kyllä me niin kuin siinä tokan puolen alussa, kun Teppo otti sen ison seivin siitä kiinni, niin kyllä me niin kuin saatiin veskari kiittää tänään, että me niin kuin voitettiin loppupeleissä kuitenkin. Mites monet yllätti teidän kokoonpano. Ei sinänsä pelaajat, ketkä pelasivat, vaan ne pelin paikat oli kyllä aika yllättävät kaiken kaikkiaan, mitä täällä päin odotettiin. Ja paljon vaihdoksia pelipaikkojen suhteen Interpeliin. Mihin tämä perustuu? Niin, no Interpelistä meidän tuli 2 pelikieltoa. Se nyt jo tietysti niin kuin oli selvä, että jotain niin kuin muuttuu, mutta en mä nyt tiedä, miten ne on niin kuin yllättäviä nuo pelipaikat. Mun mielestä ne oli niin kuin, just niin kuin me ollaan yleensä aina pelattu. Et ei siinä niin kuin mun mielestä mitään ihmeellistä ollut. Et oikeastaan se, että Alanko aloitti hyökkäjänä, niin se oli oikeastaan ainoa juttu. Mutta toisaalta toi kolme linja, millä me pelattiin, niin sillä me pelattiin Ohonkaan vastaan. Ja edellispelistä sitten Lindemann oli loukkaantunut ja nyt palasi siihen takaisin sitten ja Reed meni niin sanotusti omalle paikalle ja Samu sitten meni hyökkäyksi. Mun mielestä se oli aika jopa niin kuin odotettu avauskokoonpano. Miten teidän pelisuunnitelma oli? Voitko siitä kertoa, miten oli tarkoitus lähteä tänään? Tietenkin se alku muutti sitä 26 sekuntia ja kaikki muuttui hetkessä, mutta miten vaikuttiko se teidän pelisuunnitelmaan? No, ei se oikeastaan muuttanut niin kuin sillä lailla, että kyllä meillä oli tarkoitus tänään tulla niin kuin mahdollisimman niin kuin aggressiivisesti ja aktiivisesti, että kuitenkin laskettiin sen verran, että KuPSilla on tuossa ollut suht vaikeita viime aikoina ja
keskiviikkona Kapin peli ja pitkä matkustus Mariehaminasta. Ja kyllä me niin kuin laskettiin sen varaa, että me ollaan tänään freshimpiä ja niin kuin, että haluttiin niin kuin tulla tänne oikeasti laittaa niin kuin iso paine päälle ja pelaa mahdollisimman aktiivisesti. Ja kyllä me niin kuin tultiin niin kuin 3 pistettä hakeen. Ja, mutta toki peli muuttui aika radikaalisesti tuossa noin. Ja, mutta ei se tavallaan sitä meidän lähestymistapaa. Se on selvää, että nyt kun KuPS joutui vajalle, niin tietysti tarkoitti sitä, että meillä oli pallohallinta noin paljon, mitä ei todennäköisesti olisi ollut, jos oltaisiin pelattu 11 ja 11. Että sillä se muutti. Ja eihän me nyt tietysti ehkä ihan parhaimmillaan olla tuommoisessa, että kyllä me välillä vähän niin sanotusti laatuun puuttu siitä, että saatiin pitää palloa noinkin paljon. No, mutta kaiken kaikkiaan te olette pelannut hyviä pelejä pitkän aikaa ilman tulosta, ja nyt tuli se tulos. Joo, kyllä tässä niin kuin, oikeastaan mun mielestä me ollaan koko ajan pelattu ihan hyviä, ei olla saatu niin kuin vaan maaleja aikaiseksi, se on puuttunut. Viime pelissä tehtiin 3, niistä 2 erikoistilanne maalia. Tänään niin kuin saatiin 90 minuuttia pelata niin kuin ylivoimalla ja tehtiin noin erikoistilanne maali, sekin oli käytännössä erikoistilanteen jälkeen. Kyllä se tietysti vähän kertoo meidän ongelmasta, että niin kuin tänäänkään ei pysty tekemään niin kuin maaleja enempää, eikä että erikoistilanne maalilla niin sanotusti voitettiin tänäänkin. Kyllähän se meidän ongelma on se maalinteko ollut, että se on ihan selvää, että muuten ollaan mun mielestä pelattu kyllä ihan hyvin. Haluatko nostaa jotakin pelaajia esiin tänään teidän joukkueesta? No ei, no niin kuin mä sanoin, niin mun mielestä tietysti niin kuin Mattisen Teppo otti sen ison seivin tuossa noin tokan puolen alussa, että se kyllä siitä olisi hankalaa tullut, jos siitä olisi maali tullut, että kyllä me sitten saadaan kiittää Teppoa aika kovasti, mutta muuten semmoinen aika tasainen suoritus joukkueelta, en mä tiedä oliko siinä, no Pikkaraisen Jussi oli tosi vahva siinä puolustuksen keskellä ja voitti niinku tärkeät 1-1 siinä, mutta tietysti tämä oli semmoinen peli, missä meidän piti niinku hallita palloa ja siinä niin en mä tiedä, olisiko siinä nyt kukaan noussut sillä lailla ylitse muiden. Miten se nyt siirtoikkuna, vaikuttako teille mitenkään, tuleeko uusia pelaajia? No toivon ja uskon, että kyllä meille niin kuin jotain tulee ja nimenomaan hyökkäyspäähän, että meillä on kuitenkin siellä ollaan niin kuin vajaalla oltu, että meillä on kaksi hyökkäjää ollut oikeastaan alusta lähtien, Multanen ja Jääskä ollut pois tuossa noin, että kyllä me sinne tarvitaan lisää ja tuleeko sitten enempää, niin ainahan valmentajat toivoo, että tulee, mutta en osaa sanoa, että tuleeko vai ei. Mutta kyllä mä uskon, että yksi hyökkäyspään pelaaja tulee. No niin, kiitos Jussi Nuorella, hyvää kauden jatkoa. Kiitos paljon. No niin, ja sitten otetaan Jani Honkavara kehiin tänne. Ja täytyy sanoa, että viikon aika paljon ollut tapahtumia ja sanotaan sitten 30 minuuttia pelata ja vielä enemmän tapahtuu. Että minkälaisia ajatuksia tämä nyt tämä ulosajo ensinnäkin, tai minkälaisia ajatuksia tuli mieleen siitä ulosajosta? No ei siinä muuta kuin sulateltiin se tilanne siinä ja piti aika reagoida aika nopeasti. Että onneksi meillä oli Tane oli siinä kentällä valmiiksi, että saatiin se nyt helposti laitettu se muoto kuntoon. Että toki se, että kun me ei olla tällä kaudella kertaakaan oltu tuossa tilanteessa ja ei me luvalla sanoa ole harjoiteltu alivoimalla pelaamista, niin kyllä mä oon niin kuin tosi tyytyväinen poikien suoritukseen alivoimalla. Pelattiin kyllä tosi fiksusti ja meidän hyökkääminen toki oli niin kuin koko ajan aika lailla alivoimasta, mutta meillä oli omia hetkiä siinä, että oltaisiin voitu vähän muuttaa pelin kulkua. Mutta niin kuin, että kyllä mun mielestä pojat niin kuin tuolla, sanotaanko, että kun mekin tultiin Mariehaminasta torstaina 4:30 aikaan tänne Kuopioon ja eilen vähän treenattiin ja niin hirveä aika hyvät energiat siihen nähden ja sitten energiaa tänään vielä tarvittiin vähän enemmän, niin kyllä pojat aika hyvin suoriutui. Että harmittaa vieläkin se maali siinä vielä, että siinä oli meillä paljon blokkia edessä, mutta sieltä se vaan meni. Siinä oli 3 pelaajaa meiltä pallon edessä, mutta sieltä se vaan sitten sujahti. No miten se nyt puolijalla oli enemmän aikaa miettiä sitä taktista puolta, mitä sä ohjeistit siinä pelaajille? No me käytiin läpi sitä, että kun me tuolta omalta alueelta avataan
ja mistä me löydetään tiloja. Ihan hyvin me saatiin peli auki. Et totta kai VPS:llä oli siinä vähän niin helpompi homma, kun niillä oli vähän enemmän pelaajia, mutta että käytiin niitä asioita läpi ja vähän puolustamista läpi. Puolustamisessa ei itsessään ollut mitään isoja ongelmia, mutta sitten taas että käytiin läpi se, että mitä me tehdään sitten, jos vastustaja saa maalia, että muutetaan 3-4-2 muotoon ja meidän on sitten vaan pakko ottaa vähän riskiä ja sama se, onko häviä 1-0 vai 2-0 vai 3-0, niin niitä asioita me käytiin läpi, että, mutta lähinnä se, että malttia vaan, että VPS ei ole, niillä ei ole ylivoimaa täällä meidän puolustusalueella, että siellä meillä on itse asiassa ylivoimaa, että meidän pitää vaan kärsivällisesti puolustaa ja odottaa niitä hetkiä. Mutta olihan se haasteellinen matsi ja tosiaan, että aivan turha punainen kortti, että siinä ei ollut semmoista vaaraa, että sitä pelaajaa olisi pitänyt liukua nurin, että se oli huono tatsi ja se oli menossa poispäin maalista, että me oltaisiin ehditty korjaamaan se tilanne kyllä monta kertaa vielä, että harmillinen juttu, noita nyt tulee ja sitten tietysti se vähän, että me oltaisiin vähän nöyremmin pelattu se tilanne, että kun me Jaakko yritti syöttää Johnille alaspäin ja se osui sitten tuohon Collinsiin siinä matkalla ja siitä sitten tuli tavallaan toi läpiajo, mutta ei se ollut todellakaan niin vaarainen tilanne, että siinä olisi miestä pitänyt nurin vetää. Niin siinähän meni oikeastaan tuo Nissilä jää vaan tuohon timanttiin keskikentällä, että siinä on Vidiskuk ja Oksonen nyt. Heillä on nyt sitten niin kuin näytön paikka ja vastuu nyt kantaa peliä, miten he tänään onnistuivat. Kyllä, he onnistuivat hyvin. Mielestäni Aksulla on vielä loukkaantuminen takana jo aika vähän ollaan ehditty tässä treenata, että Aksu pelasi kyllä, laittoi kaiken peliin ja johti mun mielestä hyvin tuota keskikenttää ja siinä vähän alkoi pojilla tulla väsy puseroon, mutta semmoista se oli niin kuin hyvin odotettavaakin, mutta hyvä suoritus ja mun mielestä hyvin suoritu toi yläpää ylipäätään niin kuin tänään, että ne tosiaan alivoimaiset hyökkäykset, niin me saatiin kuitenkin vähän pidempiäkin hyökkäyksiä painetta ylös, mutta toki se maalintekopaikkojen luominen 3-5 alakertaa vastaan on vaikeaa alivoimaisena, mutta niin kuin mun mielestä pojilta tosi hyvä peli. Sarja johdossa edelleenkin ollaan. Mites tässä taitaa tulla tauko nyt? Mitäpä liikkuu valmentajan mielessä? No ei, lisää pelaajahan meidän pitää saada. Tämä nyt varmaan viimeistään, kun meillä on Ibra tuossa pari peliä nyt pelikielossa, niin siinä töi sen, että Toni Miettinen palaa tuolta Oulusta lainalta. Ja sitten Henkka nyt tuli jo tuossa sisään, että se oli hyvä. Mun mielestä Henkalta erittäin hyvä sisääntulo, että auttoi meitä paljon, varsinkin hyökkäyspelissä. Ja sitten Jasse tulee takaisin ja katsotaan, saadaanko siirtoikkunasta ukkoja meille sisään. Että kyllähän meillä tänään oli niin kuin, meillä oli oikeastaan kaikki pelaajat tuossa mukana, että meillä ei yhtään ylimääräistä jäänyt niin kuin kokoonpano ulkopuolelle muuta kuin nuo loukkaantuneet pelaajat. Niin me pistetään vaan tämä, sanotaanko, kurssi uuteen suuntaan, että meillä on muutama päivä taukoa ja sitten aletaan treenata kohti Interpeliä ja tulevia europelejä. Ja kun me saadaan vähän tuohon laajuutta tuohon meidän rosteriin, niin hyvä tästä vielä tulee. Kiitos Jani Honkavaara ja onne nyt tulevaan. Pieniä vastoinkäymisiä tässä nyt on ollut. Eikä ihan pieniäkään. Kiitos. Kiitos hei.